Varoitus. Videon sisältö on arkaluontoista ja saattaa järkyttää herkimpiä katsojia. Katso omalla vastuulla. Heipä hei kaikille videoita katsoville otuksille. Akseli taas täällä ja tänään minä kerron teille top 10 viisainta jyrsiä. Ja nyt videoon. Moni saattaa aliarvioida kaljurottaa sen ulkonaan vuoksi. Tämä matemaattinen nero on voittanut 3 Nobelin rauhanpalkintoa ja kultaisen penlan. Kaljurotta myös kehitteli maailman ensimmäisen moottoripyörän ihan yksin. Tämä sydämetön kylmäverinen paskiainen saattaa kuitenkin älynsä takia kuvitella itsestään liikoja ja pyrkiä Pohjois-Korean johtajaksi, joka on sille itselleen vaarallista. Kaljurotta on kuitenkin kehitellyt propagandasuunnitelman, jonka avulla valta on taattu jopa Pohjois-Korean kaltaisessa diktatuurimaassa. Saatuaan vallan, tämä ihmisten kantapääkarvoja hipelöivä, ryppyinen, isopäinen ja saastainen elämänmuoto alkaa määrätietoisesti pommittamaan muita maita, jolloin se saa vallattua kaikki loputkin valtiot itselleen. Kaljurotta tietää, ettei lyhyttä elämää pidä heittää hukkaan, joka onkin syy tämän haaleentuneen rusinan inhottaville tavoitteille. Tämä Porista tullut pahamaineinen köntti on kehittänyt ekologisesti toimivan moottorisahan. Itsensä. Tämä kaikki alkoi, kun Majavan koti paloi, eikä sillä ollut varaa sahaan, jolla rakentaa uuden talon. Tämän jälkeen tämän laminaattilattioita tamppaava ja räätälien pelkäämä otus alkoi tuottaa jälkipolvia, jonka aikana Majava evoluutioitui muurahaisten tavoin moottorisahaa muistuttavaksi isoaivoiseksi tappokoneeksi. Tämä monen tuntema luikku ei välttämättä näytä siltä, että olisi päässyt ala-asteen toista luokkaa pidemmälle. Ulkonäkö kuitenkin pettää, sillä todellisuudessa orava voittaisi sinut ristinollassa, vaikka sinä saisit laittaa omalla vuorollasi 2 ristiä ja orava vain 1 nollan. Oravien älykkyys perustuu niiden kulttuuriin. Ne eivät ole koskaan piitanneet taiteista tai uskonnosta tai vastaavasta, jolloin ainoa asia, mitä oravat ovat tehneet, on eri matematiikan alojen opiskelu ja uusien tekniikkaan mullistavien keksintöjen tekeminen. Joten jos näet jossain puistossa tai metsässä tällaisen rasittavan nilkin, sinun kannattaa valmistautua häviämään koko omaisuutesi ristinollassa. Aavikkorotta tuo omalla asenteellaan maailman paljon iloa, onnellisuutta ja vielä enemmän tuhoa, kaaosta ja tuhoa. Aavikkorotta on myös hyvin päämäärätietoinen ja kokee maailman tarvitsevan tasaisen määrän tuhoa ja luomista. Muuta sanottavaa aavikkorotasta ei ole, sillä eihän se mihinkään kykene. Se on vain avuton pikku paska. Aavikkorotat syntyvät niin vanhoina, että heti syntymän jälkeen ne kuolevat hautojen mukanaan kaikki suurta älykkyysosamäärää tarvinneet suunnitelmansa. Tämä ensin varsin viehettävän näköinen taivaalla liittelevä, paskamainen nilkki saattaa hämätä sen vittumaisen ulkonaansa takia, sillä lepakko, tieteelliseltä nimeltään Chiroptera, on kaikkea muuta kuin pelkkä kylmäsydäminen nilkki, sillä se kuuluu siipijalkaisiin paskiaisiin. Siipijalkaiset paskiaiset omaksuvat yli 10 desibelin älykkyysosamäärän sekä oksettavan ja manipuloivan asenteen, jota ne käyttävät saavuttaakseen maailmanrauhan. Lepakoiden päätavoitteisiin kuuluukin saada ihmiset ja eläimet elämään sulassa sovussa keskenään, ja sehän on täysin vastenmielistä. Sillä miettikää sellainen skenaario, kun menette ulos ja näette siellä iloisen eläimen nauttivan sen uusista oikeuksista ja samalla tutkien niitä. Pelkkä ajatus sellaisesta pahuudesta sai minut liittymään Anti-Flying Rat-ohjelmaan, tappamaan ja vainoamaan näitä alamaailmasta tulleita lentäviä paholaisen lähettiläitä. Piikkisika on planeettamme onnellisin jyrsiä. Hän kokee olevansa keskivertoa älykkäämpi ja pitää sitä etuoikeutena. Piikkisika on onnellinen inhotus. Tämä toisten mielialaa alentava alamaailman orja on aloittanut numeroiden laskemisen heti syntymästään lähtien ja on nyt päässyt 6 miljardiin. Sen elämän tavoitteena on laskea niin suuren numeron asti, että sitä ei ole vielä nimetty.
Tällöin piikkisiska saa kunnian nimetä uuden säälittävän numeron, jota kukaan ei tule koskaan käyttämään. Niin säälittävää. Tämä maata tonkiva viisauden esikuva, kaikkien matematiikan alojen mestarin arvon saavuttanut, yritysmaailmassa menestynyt, avaruutta tutkiva, ihmisten suosima, matoja syövä, maan alla syvässä, itse inhossa elävä, idioottimainen, juonitteleva itse ilkimys, geeniperimältään virheellinen, tauteja levittävä, sukupuuton partaalla elävä, perussuomalaisia kannattava, diktaattorimainen, slummissa kasvatettu, 6 eri jumalalle uhrattu, metsistä ja Helsingistä häädön saanut, maanpakon lähtenyt, alkoholiongelmasta kärsivä, orjuuttaja, psykopaatti, antisosiaalinen anarkisti, saastamainen paskiainen, virheellisen kromosomiparin 21 omistava, rasisti, sovinisti, homofobikko, feministi, naisten oikeuksia kannattava, Afrikan lapsia suojeleva, ilosanoman tuoja, koulukiusaamista vähentävä, hiljainen hyväksyjä, selkää raapiva kouluampuja, kuolemaan tuomittu, Turun puukottaja, Australian maastopalojen sytyttäjä, pyromaani, byrokraatti, rahanpesiä, nilkoille kusia, makaronilaatikko, Fatserin konkurssiin ajava, aseita valmistava, Irakista periytynyt, EUsta eroa vaativa terroristi, Ahvenanmaata tavoitteleva, hevosia syöttävä, aasilla ratsastava, kamelia imettävä, Neuvostoliiton perustanut ja hajottanut, Hitlerin kannattaja, Britanniassa asuva, teetä rauhaisasti juova ja muutenkin rauhaa rakastava, kukkia istuttava, rikkinäisiä siltoja yhteen tuova, kattoja rakentava jyväperse, pahuuden esikuva, Titanikin eteen jäävuoren siirtänyt, ilmastoa lämmittävä, ristiinnaulittu gepardi, koulutuksen laiminlyönyt, planeettoja tuhoava, itsekäs nilkki, luita keräilevä, koronan mielenosoituksia järjestävä, kuntosalilla karjuva mulkero, jalopeenomainen Kiinan kaali aivoinen, vegaanista hummeria suomenruotsalaisten rapujuhlissa syövä, murhanhimoinen, pelottava, karmea mäntti, Slendermanin uskova sireenipää, multaa ahmiva kivilettu, Donald Trumpin lippispäässä tallusteleva purkan nialaiseva aprillipäivän pilaava, joululahjan polttaja, likainen nelivaljakko, hirveä Henri, reikäjuusto, pakettiauton houkutteleva vastatuuleen kuseva sissisotilas, synnytystä kalastava, vanha kommandopipo päässä ammuskeleva käppänä, hiuksiaan nielevä käki, banaaninkuoria syövä herkkusieni menetelmä, viisauden hampaan synnyttänyt, aivokasvaimen keksinyt, keskivertoa huonompi, tuomioistuin, puhelinkopin kokoinen, liikavarpaan omistaja, sadistinen narukäsi, Pulkkamäen kauhu, ylä- ja alakaapin raja, peppumesi, puhelinmyyjä, partaveitsen tylsyttäjä, Van Goghin korvan leikannut, psykoottinen, koiran potkija, lampun särkiä, autonominen kukkoileva virveli, huuhkajan murhaaja ja näsäviisas uusnatsi, on rauhassa elävä myyrä. Ankka on sulkaisista jyrsijöistä räpylällisin ankka. Ankka sanoo kvaak. Kultahiiri on hiirestä pahin. Hiiri ei ole itsessään paha, mutta kultahiiri on viisassa päässään kehittänyt kultaisuuden salaisuuden, jonka avulla siitä on tullut kuolematon. Kultahiiri ei kuitenkaan paljasta salaisuuttaan maksutta, jonka takia sen ympärille on kertynyt oma uskontonsa. Uskontonsa kannattajille kultahiiri sitten jakaa viisauksiaan, jotka ovat kuitenkin valetta. Näitä valheita jakamalla kultahiiri vaikuttaa ihmisten mieliin ja kasvattaa arvoasemaansa. Kyrobraatikko ja krokotiilitieteilijän Arto Ahvenanmaan linnan päätöksen suonpohjaisen mukaan kultahiiri tulee luultavimmin olemaan seuraava Vatikaanin prinssi. Ja onnellinen. Ennen kuin paljastamme listamme viisaimman jyrsijän, haluaisin kiittää NordVPN videomme sponsoroinnista. Kuvittelepas kaikkea hauskaa, mitä teet verkossa. Elokuvien katseleminen, shoppailu, ilmaisesta netistä nauttiminen kahvin kera. Hetkonen, kuka tuo jätkä on? Tapaa digitaalinen nuuhkija. Hän voi olla internet-yhteytesi tarjoaja, katselemassa mitä teet. Tai hakkeri.
jolla on tehtävä kähveltää sinun luottokorttitiedot, tai tuo sympaattinen mummeli viereisellä pöydällä, yrittämässä rötöstää herkät tietosi, mutta älä huolehdi. NordVPN pitää kaikenmoiset hakkerit loitolla. Se tekee netissä surffailun turvalliseksi, suojaa sinua vaarallisille nettisivuille joutumisesta ja antaa sinun nauttia lempisisällöstäsi turvallisesti, vaikka et olisikaan kotona. Mikä parasta? Se on vain näpäytyksen päässä. Jep, internetturvallisuus on näinkin helppoa. Mitä vielä odotat? Näpäytä videon tiedossa olevan linkkiä ja saa ilmainen kuukausi NordVPN:n laadukasta palvelua heti. Tämä popcornia mutusteleva piittaamaton rääpäle on ansainnut paikkansa ensimmäisellä sijalla. Kyseinen kultajyvä perseessään syntynyt karvatoukkamainen iljetys on kehitellyt kokonaan uuden taistelulajin. Tämä salainen samurai pyydystää kaltaisiaan paskeisia elävältä yön sijasta keskellä kirkasta päivää aivan nystyröitä hiplaavalla tavalla. Aluksi rotta houkuttelee lajitoverinsa kiven alle, jonka jälkeen tämä kynnen alus litistää säälimättömästi ja hiljaisesti. Rotta saa tämän kaiken vain näyttämään vahingolta, jonka takia se ei koskaan saa ansaitsemansa tuomiota. Tästä samasta metsästystavasta rotta onkin saanut toisen nimityksensä, keskipäivän verenhimoinen ruhtinas. Tämä älykäs rotta voittaisi sinutkin shakissa. Rotat ovat satoja vuosia sitten olleet yhtä tyhmiä kuin ruskeanreiän ritarit maitotehtaalla. Ratkaiseva tekijä rottien kehityksessä oli, kun neuvostoliittolainen tohtori Vladislav Kirov syötti rotille radioaktiivista etananulostetta, jota oli sekoitettu haisevaan marmoriin. Tämän jälkeen rotat vapautettiin luontoon kitumaan, ja siitä päivästä lähtien rottien sukupolvet ovat olleet toinen toistaan viisaampia. Viisauden sivuvaikutuksena kuitenkin rottien päiden koko on kuusinkertaistunut ja vastaavasti keho kutistunut. Nämä psykopaattiset nilviäiset käyttävät liikaa energiaa aivoissaan, eivätkä kykene enää liikkumaan. Siksi rotat ovatkin Buddhan tavoin alkaneet mietiskelemään, joka ajan saatossa johtaa valaistumiseen. Valaistuneet jyrsikset pystyvät jälleen ajatuksen voimalla liikkumaan paikasta toiseen ja menevät Haluatko miljonääriksi -ohjelmaan ihan vain huvin vuoksi. Tietenkin nämä selkäpiitä jyrsivät sairaat salmiakkihuulet voittavat ja antavat voittorahat hyvän tekeväisyyteen. Mutta hyvän tekeväisyys ei olekaan hyvää, vaan he antavat rahat Sanna Marinille, joka kuluttaa rahat silmän räpäyksessä leluautoihin, jotka Angela Merkel suurentaa oikeiksi autoiksi ja antaa ne Saksan armeijalle. Saksa ja Neuvostoliitto ajautuvat sotaan, ja Saksa häviää, sillä autoihin oltiin asetettu itsetuhopommit. Vladislav Kirov saa olla ylpeä teoksistaan ja elää onnellisena elämänsä loppuun saakka. Kiitos kun katsoit videon loppuun saakka. Tykkää videosta, tilaa kanava, jaa tämä kaikille tuntemillesi henkilöoletetuille ja kirjoita kommentteihin, mikä oli mielestäsi viisain jyrsiä. Yritetään saada videoille 20 tykkäystä, jotta voimme tehdä tämän kaltaista sisältöä tulevaisuudessakin. Nähdään ensi videon parissa.